Eli mä ainakin käyn joka päivä niin ton koiran kanssa tässä niin lenkillä ja monta kertaa päivässä, että kun tässä on tosi hyvä liikkua. Tää on turvallinen, mukava. Ja ihan, että ne on kiva tulla vaan kävelemään ihan rauhallisestikin, vaikka ei niin urheilumielessä. Koska tää on niinku luonnonmetsä. Me ollaan suunnistamassa koulun kanssa liikkatunnilla Munkkiniemen alaste. No, ollaan me pari kertaa käyty. Joo. Tän kevään aikana ja syksylläkin. Tää on erittäin paljon käytössä. Tässä on lapset. Tässä, niin kuin nyt näkyy, me käytetään tätä ihan päivittäin useamman kerran. Ja, et kyllä tää on kovassa käytössä. Ja sitten täällä on nämä laitteet, joita käytetään paljon. We choose like today because it was nice weather, and instead of taking the bus we decided to walk through it because it's nice. It's just like fresh air, piece of nature just nearby in my neighborhood next door. Tämä on ensimmäinen aina kun lähdemme liikkeelle, niin täällä kierros tehdään tai sitten kävellään johonkin kohteeseen, mutta se, että aina tätä kautta. Mieluummin kuin katuja pitkin. Ehdoton paikka. Kiitos. Täällä on luontoa sen verran kun tarvitsee lintuja, oravia ynnä muita. Sitä ihminen kaipaa. Mä käytän, kun mä asun ihan tässä vieressä. Siis niin kuin voisi sanoa päivittäin. Että sitähän on ihan loistava maastoalue ja sitten kun täällä on näitä tämmöisiä pieniä liikuntalaitteita, niin yhdistyy huvi ja hyöty siinä samalla. Lenkillä käyn tässä ja semmoista. Tarvitaanko siihen metsään siihen lenkillä käymiseen? No kyllä tää nyt on ihan mukava ympäristö. Mieluummin tässä juokseeko tuolla tien vierustalla. Että kyllä. En mä oikein usko, että se läpi koskaan meni. Toivottavasti. Sehän olisi tyhmää jo. Että jos kaikki puistot poistetaan, ei siinä ole mitään järkeä. Kyllähän me tätä kovasti täällä surraan, ja on ajatellut, että ei kai nyt sentäs tätä meidän hienoa puistoa laitetaan asutukseksi. Siis olen vastaan, että tähän laitetaan taloja. Voidaan niitä laittaa vähän tuonnemmaksi, mutta jätettäisiin nyt edes tämä alue. Mä itse niin kuin kuitenkin kaupunkilaisena näen, että on hirveän tärkeää, että on tämmöisiä niin kuin pieniä metsäpaistoleita niin kuin säätetty sinne sun tänne. Että kyllähän se niin kuin lisää sitä niin kuin viihtyisyyttä, asukasviihtyisyyttä, että monesti niin kuin niitä lyhytaikaisia ratkaisuja tehdään vähän hätiköiden. Että ajatellaan niin kuin pidemmällä aikajaksolla, että miten se on sitten 20-30 vuoden päästä. Kun se, että itse ainakin kokisin hirveän tärkeänä, että se on niin kuin se, että ajatellaan niin kuin tulevia sukupolvia ja tulevia, että miten se vaikuttaa niin kuin koko tavallaan elinympäristöön. Musta on hyvä metsä, mutta en mä tiedä, en mä nyt vastusta ihan rakentamistakaan. Et riippuu ihan miten se on suunniteltu. Joo. Miten se teidän mielestä pitäisi suunnitella? No mun mielestä saisi olla tuon Ulvilantien varrella. Niin kuin enemmän. Musta se olisi hyvä. Siihen meillä kulkee bussit ja kaikki. No mitäs mieltä sä oot siitä, jos tähän rakennetaan taloja? Tähän ei saa rakentaa taloja. Mitä? Tähän ei saa rakentaa taloja. Miksi? Koska lapset tykkää leikkiä täällä. Ja se on muutenkin hyvä paikka, koska täällä asuu eläimiä. Onhan tää nyt ihana, kun linnut laulaa ja tulla hypätä tänne yhtäkkiä luontoon, että luonto on lähellä ja sitten pääsee mietiskelemään tai jumppailemaan tai... Kevään kuntokuuri alkoi tällä viikolla. Me ollaan sitä mieltä, että kaikki liikkeet voi tehdä ulkona. Ja paljon kivempi kuin kotona yksin jumputa sitten. Itse asiassa tänään joku oli just kirjoittanut tuonne Facebookiin, kuinka ihan oli aamulla herätä ja lähteä metsään juokseen. Että se tunnelma oli ihan eri kuin olisi ollut jossain kuntosalilla. Siis kyllä täällä riittää niin kuin sitä kaavoitettavaa niin kuin ihan varmasti tuolla niin kuin pikkasen syrjempänä. Ei kaikkien tarvi asua tässä samassa sumpussa nyt, mun mielestä. Niin kyllä tämä semmoinen juttu on, että tässä ympäristössä kun asustaa, niin täällä ei nyt niin hirveätä mettää ole eikä luontoa, etteikö tämä saisi jäädä paikalle. Mutta tämä on erittäin tärkeää kyllä säilyttää. Tässä just katselee, kun oravat juoksee puissa ja mukava käydä vähän virkistäytymässä tässä lähimetsässä, niin tämä tulisi kyllä ehdottomasti säilyttää. Kyllä mä toivon, että päättäjät niin kuin tajuais tämän niin kuin metsän arvon ja jättäisi tämän niin kuin tällaisena niin kuin koskemattomaksi, että kun kaikkea ei voi aina rahassa mitata.
että on niin kuin muitakin arvoja olemassa. Että niin kuin, mä uskon, että jos he itse kävisi täällä tai asuisi tässä läheisyydessä, niin ymmärtäisi sen arvon paremmin kuin se, että tekee sieltä pöydän takaa päätöksiä niin kuin tutustamatta sen paremmin siihen niin kuin kohteeseen. Että se mä uskon, että monesti niin kuin semmoinen niin kuin ruohonjuuritasolla oleminen, niin se vähän unohtuu aina. Että niin kuin, se on niin helppoa tehdä niitä sieltä kaukaa. Mä rakastan tätä metsää ja toivon, että tänne ei rakenneta yhtään mitään. Että pidetään tää ihan metsänä ja kunnossa ja nättinä.